Eksyt nettiin 100 välilehteä auki. Yrität löytää faktat, mut mikään ei aukea rauki. On paikka, jossa vastaukset kirkkaana loistaa. Tietojen maailma, jonka voit omaksesi toistaa. Klikkaa linkkiä, hengitä syvään, astu sisään. Pappapedia odottaa, kun tiedon kone isäntä isänsä äiseen. Ei enää etsintä jokaisesta nurkasta yhtä vihjettä varten. Pappapedia antaa kaiken eikä jää mitään puuttumaan matkan varteen.